Mä uskon, kaikki lyö kovaa niistä kovia vastustajia. Mä oon voittaa mun nopeudella. Musta tuntuu, että mä tuun olemaan nopein äijä siinä sarjassa. Tarkkuudessa ja sille mulla on maltti. Mä en juokse hakea mitään kovin isku heti, että mä venään heti kun tulee oikea paikka, pom, se on siinä. Okei, takakäsi ja ehkä etäisyyden hallinta. Mä oon kehittynyt voimaa, nopeutta ja ehkä vähän lisää tarkkuutta. Esiku on varmaan Israel Adesanya. Valmentaja on Deo Petsenkat, se on 2-3 kertaa maailmanmestari. Sitten potkunyrkkeilijöissä voittanut paljon kisoja. Sitten mulla on myös muita valmentajia, esimerkiksi Abdi Mufasa. Abdi Fattah Khalif, se on moninkertainen SM-mestari potkunyrkkeilyssä ja thainyrkkeilyssä. Niin. Töitä. No, käyn lukiossa ja treenaan 2 kertaa päivässä. Tuo on mun työ. En tiedä. En oikeastaan mitään. Mä tuun Ingushetiasta, Vuorialueista, Kaukasiasta. Mä oon syntynyt siellä. No, on ollut, mutta ei oikeastaan niin paljon, mutta aina jos on ollut, niin mä oon aina noussut ja jatkanut.